istukaa olkaa hyvä. Mä istun jo. Mä oon sen verran lyhyt, että Pasanen ei ihan tarkkaan tiedä, että seisot mä vaikka. Nyt mä seison. Joo, nyt istun. Nyt kaikki. Yleensä sanotaan, on ero. Yleensä kun lähetään jonnekin edelleen sanotaan, että hyppää alaiselta, niin lähetään kävelemään. Hyppää alas tuolta, lähetään kävelemään. Niin kuin huomaat, niin tässä että juotaja on ollenkaan tarvita. Tää on niin luontevasti. Olisi se hyvä ollut. Olisi se aika hyvä esperi. Vähän sekin. Ei varmaan tiedä, kuka tää tämmönen ruututakkinen on. No mun äiti tietää, että mä oon parhaiten. Me oltiin tuolla kesämökillä Sorsalossa ja hän kertoi myöhemmin, että mä olin, mitähän mä oon mahdollinen olla 13-14 vuotta vanhaa. Niin hän kertoi semmoista, hän oli kerran, kun oltiin kitkemässä kasvimaata. Siis minut oli pakotettu kitkemään kasvimaata, sanotaan näin päin. Mutta aina vähän väliä pakotettiin se on, mitä mä innoisin suuresti. Niin se oli kuulemma kysynyt siinä kesken kaiken, että ootko muuten miettinyt, mitä sinun piti sanoa tekemään. Niin minä olin sanonut, että elokuvia. Että se oli ilmeisesti ollut jo pidempään mielestämaisia. No se alkoi sillä tavalla, että kun Tarvajärvi siirtyi radiosta, niin sehän teki uusia aamukahvilähetyksiä ja kun se siirtyi sitten television puolelle, niin silloin aukesi radiossa paikkaa. Mä annoin sitä paikkaa ja jollakin ihmeen konstilla pääsin sinne ja mä olin vähän aikaa radiosta ja rupesi vähän tuntumaan sille, että tässä voisi tehdä vähän niin kuin tämmöistä visuaalisempakin hommaa. Ja sitten minä päätin ruveta kirjoittamaan elokuvaa käsikirjoitusta ja kirjoitin sen ex-parolin ja sitten sitä ruvettiin kuvaamaan Risto Jarvan ja Jaakko Pakkasviran kanssa. Sitä varvettiin tekemään. Oli siinä tietenkin jo hyvin paljon tällä alalla siihenkin mennessä oltu radiossa ja kaiken maailman juhlissa. Että totuus on näin karu ja yksinkertainen. Tässä tähän väliin sanoa ihan vaan vihjeen, että katsokaa mitä tahansa vanhaa kotimaista elokuvaa, missä Pede on siellä avustaja. Niin, joo, totta. Se on pyörinyt siis lähes kaikissa niistä. Juu, kun Tarkas teki elokuvia, niin mä oon Domus Akademikas ja se yleensä teki sotilasvarsia, niin sinne tarvittiin aina semmoinen 50 kaveria. Niin sitten Domuksen ovetena pakattiin kuorma-auto täyteen. Siellä mä jossakin välissä istuin, oli kuudes poika vasemmalta. Ja sitten oli, mikähän elokuva se, joku Tarkas sotilasvarsi, missä mä ehkä näyn jossakin nurkassa saapas vilahti, tai sillä tavalla. Niin sitten kun tämä elokuva tuli myöhemmin uudestaan näytettiin sitä, niin siinä oli lehdessä pääosa esitti, että Pentti Siives, Elina Pohjanpää, Spede Pasanen. No ensinnäkin niihin elokuviin, mitä me on tehty, niin lähtökohdaksi on aina asetettu se, että jos ei olisi itse tekemässä, niin tekee semmoisen elokuvan, jota menisi katsomaan. Ja se kai niiden menestyksen yksi salaisuus on. Me ollaan semmoisia keskiverto-ihmisiä maltamme. Mutta mä joudun työni puolesta kyllä seuraamaan hyvin tarkkaankin sekä teatteri että elokuvaa. Et mä olen kyllä kaikki ruokainen. Ja kaikki kotimaiset pyrin katsomaan. Käytkö elokuvaa teatterista? Joo. Elokuva ei toimi oikein muualla kuin elokuva teatteri. Näitä Hannele. Mä olen Estusta sanonut, että olen pahoillani tämän flunssani takia, että ääni on tämmöisessä kunnossa, mutta... No, toivottavasti ei sitä. Mitä on? Seksikäs. Joo, seksi on kauhean. Joo, lähetään siitä. Mä katson myös hyvin monenlaisia elokuvia ja tietysti kotimaisia, mutta kyllä mun lempparit on semmoisia ulkomaalaisista elokuvista, niin tämmöiset rikosfilmit, olla mafia, Coppolan leffat, mutta on aika kaikki ruokainen sillä tavalla, että ikävä kyllä työni takia johtuen teatterista, niin mä en kovinkaan usein pääse elokuvateatteriin, missä se anti on siis todella paras. Että mä joudun ottamaan usein kotiin videon lainaamaan myöhemmin ja katsoa sen kotona. Mutta katson paljon elokuvia ja nautin niistä kovasti. Ja minä taas tulen... Alkaa ruveta roiskumaan tällä. Joo. Mä tulin ennen pitkään katsomaan elokuvan, jonka nimi on Naisen logiikka. Nimittäin me ruvetaan Hannelin kanssa ennen pitkään kuvaamaan tässä ihan pikapuoli semmoista. Niitä on tämmöinen sketsikokoelma, missä nainen
Hannele esittää todella loogista naista. Huom, Vasasen kirjoittaminen. Minä voin olla kyllä täysin siis elävästä kautta. Täysin elävästä. No, siis semmoisia juttuja, mitä ihminen ei voisi keksiä, jos niitä ei tapahtuisi. Ensimmäinen naisen logi, mä en nyt kerro tästä mitään mitä elokuvaa, mutta käyt niin nuukalle. Ensimmäinen naisen logiikkasketsi alkoi tuota Riitta Väisestä, kun se rupesi ihmettelemään, mikä autossa se on se tasauspyörästä. Kun siitä ei tullut mitään. Mä yritin sanoa, että kun se sisäpyörä kurvissa pyörii hitaammin kuin se ulkopyörä, niin eihän se mitenkään ole eri aikaan kotona, jos se hitaammin pyörii suurin piirtein se meni. Me Riitan isän kanssa rakennettiin kuule kesämökillä sellainen hädeveli, minkä me naulattiin pyörät. Niin se sanoi, että ei se kuule hitaammin, se kulkee vaan lyhyemmän matkan siinä. Ja sanoin, voi itku, vai lyhyemmän matkan. Ja sitten kun mä kirjoitin tämän ensimmäisen naisen logiikkasketin tätä tasapyörästä, niin Hanne luki sen ja sanoi, että no, mitäs ihmeellistä tässä on? Mun on pakko tässä välissä kertoa, että Pedellä on kotonaan 3 mutta valtava isoa TV-ruutua. Se kattelee 3 kanavaa yhtä aikaa, sitten joku menee vielä nauhalle. Niin on. Sen iskulauta on näitä elokuvia suhteen, että niin kauan kun itse pystyy tekemään leppoja, niin miksi katsellaan toista? Nimittäin 3 telkkaria pystyy ihan hyvin katsomaan. Sillä tavalla, että yhdessä telkkarissa on tämä, sanotaan Eurosport, mistä näkee mitä tapahtuu. Toisessa on sitten kotimainen, mistä kuulee. Ja sitten on ulkolainen, mistä voi lukea tekstit. Että siis näin kukaan liippaneen, niin esimerkiksi Eurosport menee nyrkkeily, vilkaisee aina kun mies lentää ketoja, täältä kuuntelee, täältä katsoo. Siihen oppii, mutta ennen pitkään niitä yhtä telkkaria ei viitti enää millään katsoa. Tuntuu niin pitkään veteiselle. Mutta 4 ei enää ole, sitä mä oon kokeillut kyllä, että 4 kattelee nauhalta. Tätä hommaa oppii kaikkein parhaiten katselemalla, kuinka muut on tehnyt niitä, ja sitten tekemällä eri tavoin. Joo, nimittäin siihen pitää näissä kaikissa jotakin persoonallista olla. Ja sitten semmoinen homma, jos me puhutaan nyt jostakin elokuvasta, niin aina luullaan, että elokuvassa on hienoa se, kun esimerkiksi veden tappi kuvataan 4 suunnalta ylhäältä päin ja 3 alhaalta päin. Että se on niin kuin hienoa elokuvan tekemistä. Kaikkein hienointa elokuvan tekemistä on se, että mietitään tarkkaan, miltä suunnalta se tappi näyttää parhaalle ja kuvataan se siitä ja leikataan se paikalleen. Että yleensä monet ohjaajat ne varmuuden vuoksi ja näyttääkö hienolta, niin otetaan vielä täältä päin yksi kuva, täältä päin yksi kuva. Ja se osoittaa vain epävarmuutta. Me ollaan lähdetty liikkeelle siitä, meillä on tarkat suunnitelmat ja me tehdään se homma sillä tavalla. Ja sitten jos tarina on, itse elokuvan tarina on semmoinen, että siinä ei tarvita mitään ihmeellisiä kuvakulmia, niin kuin alhaalta päin ja ylhäältä päin ja oksareijasta ja muuta tämmöisiä kuvaa, niin jos tarina on semmoinen, että se on niin kuin kertomus jostakin, se pitää kuvata niin kuin ihmisen näkevänä sormiten silmän korkeudelta. Niin kuin esimerkiksi Uuno-elokuvat ja monet muut elokuvat, niin jos on kyseessä kuin action-elokuva, missä tapellaan ja muut, niin se on aivan eri juttu. Mutta monikin kriitikko sanoi, että kun ne on kuvattukin sillä tavalla, niinhän ne on kuvattu, kun ne on tahallaan tehty sillä tavalla. Että yleensä ne kun katsoo siitä, mitä tapahtuu, eikä mitään. Että tässä on niin monia eri tämmöisiä suuntia. Ja meitä on arvostettu tämmöistä, vaikka me tahallaan, kyllä mekin osataan panna kamera minne hyvänsä oksareikään ja katoreille ja kuvata verhon läpi ja varpaiden välistä ja vatavista. Mutta ei ole mitään syytä. Kyllä me on tehty semmoistakin, mutta ne on heitetty aina menemään, että ei ne sovi tähän näkemään. Sitten kun joku toinen tarina, mikä taas semmoista vaatii, kun näissä on aika paljon puhetta näissä etenkin Uuno-elokuvissa. Mulla oli rahaa niin vähän, niin meitä oli pakko näytellä pääroolit itse, kun me oltiin halpoja. Sitten myöhemmin on Anneli Lauri ja Tapsa Hämäläinen. Niin, eipä sitä nyt oikein kukaan juuri muu pysty esittämään kuin tämä Tapsa Hämäläinen. Hän juuri eilen kertoi, että sanopa mitä hyvänsä, niin hiki tulee. Jos vuorten neuvossa on onnille päivää, niin se pitää sanoa niin, että se on hiki sen jälkeen. Että se näkee, että kelle se päivää, että näin sitä puhuttiin. Joo.
Ja se on kauhean loistavia valintoja, että ikään katsojana ei osaa ajatella, kuka muukin voisi olla. Niin, aivan, eikä myöskään tekijänä osaa ajatella. Niin. Joo. Se on joo, kyllä se onkin, se on yksi tärkeä tekijä. 90% jutusta on valinta oikeat näyttelijät. Siinä on, joo. Ja 10% käsikirjoittaa. Hän sanoi Unn, että sinnehän roskalla jää. Se oli kuvattu niin, mennessä ihan kylkiluukat kipässä. Se näki naamasta, että siinä oli tosiaankin siis kaikki lihasetkin niin tiukalla, eikä vaan se, että mitä sanottaa. Mutta se oli semmoinen, että Mikko Niskanen rupesi sitä tekemään ja siinä oli tämä yksi rooli, mitä minun piti esittää, niin oli semmoinen, että olisi jaksanut mitenkään juosta eikä mitään ja huohottaa. Ja mä että minkä takia jos minun pitäisi esittää semmoista roolia, kun ainut, joka porukassa jaksaa juosta. Sitten sen koikkuottiin Sipillään, Jukka Sipillään. Mä että ota hemmetti se tuo, että se ei todellakaan jaksa juosta. Se on niin kuin paljon, että minä joudun näyttelemään, se ei tarvitse näytellä sitä roolia, vaan sen kun juoksee, niin se on ihan läkähtynyt ihan heti. Ja muistan, kun aina piti olla katki, niin mä tein niin nykyisen turkaoppilä, että mä kävin metsässä juoksemassa, niin etten ihan poikki. No se oli semmonen Mikko Niskasen eräänlainen välityö, kun ei näyttelyitä ollut ja piti pienellä porukalla saada tehtyä se elokuva. Se oli, tämän tarina on tämmönen. Mä olin sinne ihan siis täysin vaan näyttelijänä siinä. Ja aika huonona vielä muistaakseni. Keskimääräinen kuvauspäiviä on 20, 19-21, hyvin tarkasti. Ja tehokkaita siis. Niin, silloin kun kamera on mukana. Lisää tuohon, että kohta niin kun minä lisään, niin. Mä sanon vaan semmoisen repliikkiä. Niin. Ei, kun elokuvia tehdään, niitä voidaan tehdä monella eri tavalla. Sillä tavalla, että ohja lähti aamulla metsään miettimään, mitä hän tänään tehtäisi. Kuvasryhmä seisoo tumput suorina siellä kameran vieressä. Näin tekee suuret taiteilijat ja menee hakemaan innoitusta työaikana. Kun taas elokuvia tehdään Jenkissä ja Kokkonen sillä tavalla, että kaikki on valmiiksi suunniteltu, jokainen kohtaus, missä se tehdään ja mihin kelloaikaan. Ja kun näin tätä hommaa tehdään, että ryhmä tietää tarkkaan minne siirtyy, koska mitäkin, kaikki on valmiina paikalla, niin tällä tavalla se on taloudellisempaa ja mukavampaa tehdä elokuvia, kun yleensä näissä hommissa joutuu tuntikausia istumaan jossakin ja venttaamaan vuoronsa. Tänne näyttelijät tulee siellä, kun tarvitaan ja lähtee pois. Ja Kokkonen on siinä mestari just tässä organisoinnissa, että millä tavalla tämä kuvas voidaan tiivistää niin, että se voisi kestää hyvin 4 kuukautta tämmöisen tekeminen. Tai se voisi kestää 20 päivää. Ja tämä 20 päivää on niin kuin taloudellisempi ja paljon hauskempi tehdä, kun tulee paikalle pääsee töihin. Jatka. Joo, nyt tämän mainospalan jälkeen. Joo. Ryhmän koko on tuommoinen 5 kuvausryhmässä, 3 kamerassa ja 2 äänimiestä ja sitten järjestely- ja maskerauspuolta 5. Tuommoinen 10 hengen taustaryhmä toimii. Et todellakin se on aika vakio ryhmä ollut jo vuosikaupalla. Pieniä vaihdoksia tapahtuu. Ja me tehdään sillä lailla kuvaus esimerkiksi, että kuvataan samat kulmat pois. Eli me ei edetä kohtauksia kronologisessa järjestyksessä, joka on pieni haitta kyllä silloin, kun komediaa tehdään. Se näyttelijöille olisi varmasti helpompi, että ei sitä edettäisi. Aina tehdä samasta kulmasta, kyllä sitä vaihdellaan. Mutta aika paljon siis pyritään siihen, että se on, nopeuttaa sitä tuotantoa. Kyllä ne aika nopeita tuotantoja on kieltämättä. Niin, näyttelijän kannalta, missä minä nyt olen ollut mukana, tämä tiimi on ollut kaikkein paras siinä. Tiedetään mitä tehdään ja sitten kun tehdään, niin tehdään töitä eikä vedellä lonkkaa siellä ja puhuta puolihävyttömiä kesken kaiken. Mä olisin kysynyt Annelle Laurilta, että miltä se tuntuu työskennellä tämmöisen miesporukan kanssa? Niin, sanopas se. Me on kirjoitettu etukäteen Annelle vastaan. Mä oon kirjoittanut, että ihanalta. No ensinnäkin, mä sanoin jo tänne tullessani tässä, että mä olen hirveän otettu ja iloinen siitä, että mä olen päässyt näiden herrojen kanssa samaan porukkaan tekemään töitä. Mä oon oppinut heiltä todella paljon ja nautin heidän seurasta ja työskennellä heidän kanssaan. Ja uskon oppivani koko ajan lisää.